Mun nimi on Joonas, Anna-Maria on tässä mun kanssa, palataan meihin myöhemmin. Mutta aloitetaan tää huikee spektaakkeli semmosen suuren taiteilijan esityksellä. Ai anteeksi, hellänpidämiset kohtaamiset, eli me oltiin Pafoksella viikko. Saatiin siellä huikeita hellänpidämisiä kohtaamiset. Aloitetaan tää meidän tuleva vuotemme niin tämmöisellä hellänpidämisillä kohtaamisilla. Eli nostan kaikki ylös ja otetaan lämmin kädenpuristus, halaus, taputus tai joku vastaava sillä vieressä.